Jaha, nyt kun mä ajetaan Big Rigsiä, niinkä. Oi, paska. Perhana liiku. No tosi tää nyt ei oo niinku sama taso kuin se ensimmäinen autolla. Systeemi, minkä mä feilasin ihan totaalisesti. Se on joku... Perkele. Siis minne? Häh? Siis hitto mihin? Onko mä jotenkin ihan helvetin sokea? Siis mihin? Siis tää pitää kiertää tietystä suunnasta, että muuten ei kelpaa. Just. Ja sitten mun loppu nitrot. Perkele. Ja tää on vasta mun toinen kierrossa, mutta on aikaa palannut jo ihan helvetisti. Elikkä tää menee... Perkelee! Ihan vähintäänkin nyt sit uusintaa. Et siis ei voi niinku... Sinänsä mitään sitä vastaan, että tota... on tällaisia... rallitehtäviä, mut se, että niinku... Yks kierros ajetaan toisella tavalla ja sit yhtäkkiä muutetaankin sit se... Mitä vittua? Siis just tämä, että niinku vaihdetaan sit niinku sitä rataa, sinne laitetaan jotain niinku suoritteita matkalle. Siis se on semmoinen, mistä mä en niinku pidä alkuunkaan. Että niinku hoputetaan, että hirveä kiire, juokse, tee tätä ja sitten niinku just niinku totutetaan pari kierros siihen, että tehdään joku asia jollakin tavalla ja sit yhtäkkiä on tosiaan niinku tollanen että niinku yllätys, te huomaat, että tää pikseli täällä. Rölölö, ajoit ohi, nyt joudut kurvaamaan takaspäin. No just taas! No joo, mutta onneksi... Jumalauta, onneksi no saa ainakin koko ajan lisää aikaa, mikä on aika kiva, että... Tai sentään niinku pari minuutin aikana tarvitse tätä koko systeemiä taiteelle. Ja taas pitstoppia. Ja minun ehkä vituttaisi huomattavasti vähän, jos tää auto olisi semmonen, mikä kiihtyisi vähän ripeemmin. Oh well. Pappa rakettaa taas. Op. Siis... se piti työntää veteen. Ja ilmeisesti myös pitää varoa, ettei itse rojahda tonne veteen. Mä oon aika tyytyväinen, että se niin ei käynyt tällä kertaa. Ja sun pitää ilmeisesti taas tähän, kun tänne helkkarin pikkusuorite täällä. Ei niissä saanutkaan lisäaikaa, mulla ei se oikein näkee laskuri, mikä laski ylöspäin. Perkelee! Yes! Se oli rasittava. Ei se vaikea ollut, mutta se on rasittava. Mä oon ihan täysin sitä vastaan, että niinku rataa muutetaan lennosta. Tai laitetaan tommosia objektiiveja matkalle jollekin cycli rallille. Ja annetaan vielä joku aika. Noni, loistava auto. Perkelee. Ja... Mitä sitten? Sit mä en tiedä, mihin mun pitää mennä. Koska ei näy noita... sinisiä markkereita. Eikä täälläkään varmaan ole mitään. Ei.
käydään nyt väkisin varalta katsomassa. Ei täällä ole mitään. Jaha. Ne tää ei voi ehkä vaikuttaa asiaan. Joskaan mun pitänyt silloin aikaisemmin vaan venaa tossa auton ulkopuolella, että maaginen puhelin pärähtää. Ehkä. Oh, nyt mulla on taas sinne nuoli. Nyt mulla on elämälleni taas tarkoitus. Hämmentävää. No ei se mitään. Mennään sinistä maalia tehtävä pistettä kohti. Ja jos kun pitänyt myös tarkastaa, että mikä mulla oli helatilanne. No elpa. Mä jotenkin kuvittelin, että se on tuossa pihalla, mutta ei. No ei se minkään. Se on tässä kaukana. Minkä takia noissa muuten ei voi näkyä sitä etäisyyttä? Noissa tehtävämarkkereissa. Se olisi mun mielestä äärimmäisen kätevää. Niinpä tietenkin, got the out of your car. Joo, meidän duunit vie. Ikävä kyllä. Niin. Rampage the city. Okei. Hei, cool. Oh. Jaa, mulla näkee tällainenkin. Nää. Äkkiikös meti jonku... Perkele, loppuun se töniminen. Nyt perse! Joo, jump! Se on vähän vaikea jumppaa, kun... Ei nyt pahalla, mutta voisiko sitä asetta saada vaihtaa? No, eiköhän tää tälläkin saada. Persee! Mitenköhän sen saatais nousemaan toi krettille? Perkelee! Huh. Noniin. Se oli kuollut, niinpä tietenkin. Perkelee! Niin, että mun ei edes pakko tällaista hommaa tehdä. Itse asiassa otapa se auto sittenkin, että tehdään asia helposti. Ajetaan muun muassa aivan kaikkien päältä. Niinpä tietenkin, joku oli parkannut auton siihen. No niin, saiskohan sitä wanted-mittaria yhtään nopeammin nostettua näin. Näitä ei mitenkään kyllä ihan hirveästi näitä nousevan. Jotenkaan mä nyt en luota tähän taktiikkaan. Eihän toi ei liiku mihinkään toi mittari, kun mä jyrään tätä väkeä yli täällä. Vai onko se poliisien pitää olla näkemässä, että se ei muuten nouse? Kyllähän on niin koko ajan tuossa ihan perässä hiihtää, että mikä tää ongelma on. Noniin. Tää sit saattaakin näkee mennä... Älä nyt kiitti! Get back! Loistavaa! Nyt on näköjään saavutettu tarpeeksi suuri raivotaso täällä, eeppistä. Olihan se syvältä. Mutta ei kuitenkaan vielä niinku mitään armeijaa. Eikö oohan toi nimenomaan armeija? Dörp. Se oli syvältä. TNA, papapapapa. No, asia selvä. Niitä valmistus on lopetettu, koska joku päätti riehua semmonen päällä. Derp.
Loistavaa! Ani. Roido. Hyvä, se auto on siellä sen ovella. Eli toisaalta tämä koko kierros oli noin muuten ihan täysin turhaa settiä. Voi he hell. No niin, et niin. Voisi sitä niinku opetella vaikka ihan katsomaan, että onko niitä poliiseja aina näkyisellä vai ei. Apina. Nöö, te ette ikinä saa minua kiinni, et ainakaan elävänä. Itse asiassa, josköhän tää melkein Apple-kauppa käydä ihan piruuttaan katsomassa, mitä täältä löytyy. Joku... No voi perkele. Ah, hetkinen, mä oon tulessa. Vettä. Palloposti nyt juman kautta jostain. Niin, vitsikästä. Joo. Niin, vitsikästä. Vinkkikin sanoi, että hei, etsi paloposti, mutta itse niitä ei ollut missään. Tai mä kävelin tosi taktisesti just väärää suuntaan. No ei se mitään. Se kuolemanmittari hauska kasvattaa. No ei se minkään. Katsotaan, mitä tuolta... Jos mä menen näköjään ihan huomattavasti myös väärään suuntaan. Piti poliskin kaivaa väkisin peräisin. Nyt menee niinku niin älyttömäks säätämiseksi jo, että... Hetkinen, mitä nyt haluat meen? Sä haluat me meen sinne jokin luokse. Missä se nyt sitten on? Se on ilmeisesti aika kaukana. No ajetaan sit vaikka suoraan. Hitaanko tässä pitää siksakkiin väännetään? Tai sit se on muun muassa täällä. Derp. Oh no! Batnik kaappasi sen. What the crap! Otetaan nyt vaikka ylimääräistä mailaa ja... Mut toi kuulostaa sen verran... Oh. Joku on pro-tipannut poliisia siitä, että missä mä olen. Sabotage! Wow! Onks mulla mitään muita aseista? No sentään. Defeat the forces. Onks mulla täällä mitään hyvää hideouttia? Ei. Play crap! Ei ole hyvä tämä nyt. Mä veikkaan tähän, että... Juokse nyt juman kautta! Kuuluko tää asiaan? Ilmeisesti kuuluu. Hyvä, en kuollu. Okei. Okay. Elikkä se meni vielä jotakuinkin niin kuin kuului. Hämmentävää. Ehkä. Tai sit mä kuolin tosi rumasti ja tää on niinku hienompi Game Over-ruutu. Niinkö? Well crap, joudutaanko mä uudestaan tommoseen kuoleman showhun? No! Sanoin, että taas on tiedossa joku jumalaton gauntletti. Tätä touhua. No, onks mulla mitään muita aseita? No eipä tietenkään. Alta pois. Picked up a shield. Loistava.
Tämähän menee vielä ihan kohtalaisen hyvin. Alta pois. Jää. No, tää voi olla melkein parempi tapa näitten nuijimiseen. Ahaha. Perhana. No niin, otin sitten vielä lämää siitä. Kuolkaa, perhana. No niin, joo, ja sit. No. Noi! Loistavaa! Tää nyt on ihan syvältä taas. Le crap! Mut hei! Musta tuntuu, että nyt ollaan ehkä pelattu sen verran pitkälle taas tällä kertaa, että laitan savein. En laita siihen kohtaan, mä laitan tonne alimmaksen, koska mä oon sellainen erilainen jäädä. Elikkä... Ja ylikirjoitetaan se hyvän näköistä. Ja hei! Mä oon Malix 82, tää oli Retro City Rampage. Me jatketaan taas mun nöyryttämisen seuraavalla kertaa. Elikkä näkemiin kuulemisiin, heippodei tältä kertaa. Moro moro!